Hei, terveisiä tää Porvoon saaristosta, Poukamasta. Ollaan tässä omalla porukalla valmistelemassa meidän tämän kesän uutuutta MS Amandaa testiristeilylle omalla porukalla. Mitä kippari Jontte? Kerro vähän aluksesta. 15 metriä, 2 moottoria, keulapotkuri, päästään melkein minne vaan. Syväystä 0,6. Tää on mennyt uutteeseen ennen, niin tämähän pärjää kelissäkin. Pystyn kertomaan tähän asiaan. 36 paikkaa on. 20 ja vähän päälle sisälle. Noniin. Ja me vähän ideoitiin tuossa aamupäivällä reittejä. Kerrotko niistä vai mihin meinattiin ajella? No ainakin mennään Porvoon joesta, niin mennään Eggskärriin, voidaan mennä Kluusholmeniin ja Poukamasta tietysti kotisatamaan, niin mennään vaikka Söderskärriin. Ja lukemattomia tommosia teemaristeilyjä meillä oli myös Hamarin Seon kanssa kesän aloittaja spilliristeily. Karaoke-risteily. Just. Jes, nähdään Porvoossa.